Radio Rock Finlandia -konserttitaltiointi kokonaisuudessaan Jimillä sunnuntaina 10:00. Hi, I'm Jacob. Suomessa must be freezing now, so I kutsua sinut and your mate to Australia. Enjoy lämmin ilma, beautiful maisema sekä maan totally parhaat viinit. Osallistu kilpailuun jacobscreek.fi. Ennen täällä Korvatunturilla oli kova vilinä ja vilske, mutta tänä vuonna pukki päätti antaa kansalle mitä kansa tahtoo. Ja nyt se tonttukin sitten tietää. Tämän joulun lahjapuoti on Markan talo. Markkinoiden pienikokoisin ja kevein digijärjestelmä kamera 699 €. LG:n pieni ja tyylikäs kotiteatterisarja uskomattoman hintaan vain 129 €. Joulua kotiin Markan talosta. From Boss. See you after 8. The Braun Multi-Quick Artist Range inspires you to turn even the simplest ingredients into culinary events. So why cook when you can create? The new Multi-Quick Artist Range from Braun. Joulun toivotuimmat levylahjat. PMMP, puuhevonen. Ihana Anna Abreu. PMMP ja Anna Abreu. Parasta tänä jouluna. Uusi tapa paistaa. Ilman rasvaa ja tiskiä. Askartelin omin käsin joulukortin Ilposedälle. Kylläpä sinä olet kätevä. Tässä lukee hyvää joulua ja iso käsi sinulle. Käsipäivää taloon. Isoisä! Tästä puuhaa jokaiseen käteen. Käsittämättömän hauskaa joulua kaikille. Veikkauksen arpapaketti on kätevä joululahja. Taivaan valloitus. Mount Everestin valloitus. Kuun valloitus. Kaulan valloitus. Esittelyssä uusi Philips Architect. Ensimmäinen Philips paranajokone, jossa on täysin joustava ajopää. Tämän ansiosta koko ajopää kääntyy ja joustaa joka suuntaan. Nyt parta on helppo ajaa tarkasti, jopa kaulan alueelta. Yksinkertaisuutta on tehdä vaikeapääsyisistä paikoista helpopääsyisiä. Radio Rock. Soitetaan mitä halutaan. Inhoan tunkkaista hajua. Onneksi on Oust. Oust todella toimii. Tavallinen ilmanraikastaja vain peittää hajun, mutta Oust poistaa pahat hajut kokonaan. Kokeile uusi Oust. Oust, raikkautta kotiisi. Torstaisin 10:00 Kidnappattu. Viikonlopun leffaputkessa sunnuntaina. American Andy, Jack Sparrow, Pirates of the Caribbeanin ensimmäisessä osassa. Mustan helmen kirous.
Captain Jack Sparrow. Sunnuntaina. Viikonlopun leffaputkessa. Sunnuntaina Talent Suomi-finaali. Suora lähetys 8:00 4:00.